Kerron tarinan kakun leipomisesta. Eräs emäntä halusi leipoa kakkua ja pyysi naapureita talkoisiin leipomaan kakkua. Naapurit eivät tulleet, mutta sitten kun kakku tuli valmiiksi, niin emäntä kutsui kuitenkin kaikki naapurit syömään kakkua. No mitä sitten tapahtui? Ensimmäinen naapuri sanoi, että minulle oikeudenmukainen osuus, ja nappasi puolet kakusta, että hänellä on oikeus siihen. Niin. Tämä on nyt vertaus, ja tämä vertaus sopii erittäin hyvin tähän maahanmuuttokeskusteluun, että ei näitä automaattisia oikeuksia pidä kellään olla ilman, että ensin on tehnyt jotain työtä Suomen eteen. Ja sitten toiseksi, myöskään rikokset eivät saa kartuttaa sitä aikaa, jolloin Suomessa asuu, että saa Suomen passin. Se on siis täysin väärä periaate, jos istuu linnassa ja kun määrätty vuosiluku täyteen, niin palkitaan Suomen passilla. Kyllä tämä on täysin suomeksi sanottuna perseestä tämä touhu, että röyhkeydellä ei tunnu olevan rajaa, että aletaan mesomaan ja vaatimaan oikeuksia tekemättä yhtään mitään tämän valtakunnan eteen, että siellä joku automaattinen oikeus sitten näihin tukiin. Ja kyllä tässä kantasuomalainen jää toiseksi. Se kuitenkin on se maksumies. Mutta tämä kakun leipomisvertaus kuvaa juuri tätä asennetta, että se, ja sitten näillä on sitten tämä Migri, eli maahanmuuttovirasto, niin pitää kyllä huolen siitä, että nämä saavat siitä kaikki nämä oikeudet leipomatta sitä kakkua. Ja Migri johdattaa täysin harhaan kansan, että kansalla olisi mukaan samat ja näille edut. Se menee näin, vaan näille maksetaan monia ylimääräisiä sellaisia etuja, joita ei saa suomalainen. Se on totuus. Mutta näistä asioista ei ole sopivaa eikä korrektia puhua, koska pitää olla globalisaatio-ihminen ja sitten pitää olla sitä monikulttuurisuutta ja joka päin pitää olla väärällä ja kumartaa ja pokata. Tämä kakun leipomisvertaus, niin tämä on ihan tyypillinen sitä, että suomalaisia kusetetaan.